Morjesta. Moi! Miten mä voisin olla avuksi? Mä oon alkanut treenaamaan semmoisessa treenipäiväjengissä ja kiinnostuin laajemmin omasta hyvinvoinnistani ja kuulin tämmöistä älyhenkivakuutuksesta ja mietin, että voisiko se sopia just mulle. No kuule just, onpa kiva kuulla, että inspiraatiotreeni on nyt iskenyt. Joo, tää älyhenkivakuutus on aivan uudenlainen juttu, se sopii kyllä kaikille lähtötilanteesta riippumatta. Eli ajatus on se, että siinä on perinteinen vakuutus, mikä tuo sulle sitä taloudellista turvaa, jos jotakin käy, mutta sen lisäksi siihen kuuluu tämmönen sähköinen terveystarkistus, minkä avulla saat vähän tarkempaa kuvaa siitä omasta terveydentilasta ja hyvinvoinnista. Sen lisäksi siihen kuuluu vielä tämmöinen itsevalmennusohjelma, mikä auttaa vähän niissä treeneissä ja niiden edistymisessä. Ja sitten tulee vielä tämmöinen Polar Loop aktiivisuusranneke, minkä avulla voit vähän mitata niitä treenejä ja muun muassa nukkumista. Tää kuulostaa paljon enemmältä kuin tavallinen vakuutus, joka korvaa vaan siinä vaiheessa, kun jotain sattuu. No joo, sitä se nimenomaan on tarkoitus ollakin. Eli ollaan sitä mieltä, että elintavoilla on todella suuri vaikutus siihen omaan hyvinvointiin ja halutaan olla tukemassa nimenomaan asiakkaiden hyvinvointia ja ennaltaehkäisemässä näin niiden vahinkojen sattumista. Kuulostaa erittäin hyvältä, siltä että välitätte aidosti teidän asiakkaistanne. Kyllä, nimenomaan näin. Tehdäänkö me sullekin tämmönen älyhenkivakuutus? No tehdään. Kiva juttu. Kuule hei, mä annan sulle heti alkuun tämmösen Polar Loop-rannekkeen. Hieno. No se sopii nyt sulle vielä asunkin tänään tohon väritykseen hyvin. Pääset vähän testailemaan, että miten se toimii. Ja mä annan tästä nämä ohjeet, minkä avulla pääset sit sinne nettiin täyttämään sen sähköisen terveystarkastuksen ja sitten valmistelemaan sitä itsevalmennusohjelmaa. Tää vaikuttaa erittäin simppeliltä. Mä voisin melkeinpä tästä heti lähteä täyttämään tän. Kiva juttu. Hei, ei muuta kuin tsemppiä treeneihin. Kiitos.